Seuraavaksi meillä on vuorossa paneeli. Miltä muutos tuntuu paneeli, jossa pohditaan eri näkökulmista sote- ja maakuntauudistuksen herättämiä ajatuksia ja tuntemuksia. Maakunnissa valmistelu etenee kovaa vauhtia ja tulemme kuulemaan nyt näitä näkemyksiä. Paneelin tulee juontamaan meille toimittaja Pia Pasanen. Ole hyvä. Kiitoksia. Sain tuon mikrofonini päälle, siinä on vihreä valo ja mun äänikin taitaa kuulla, joten tekniikka pelaa hyvä niin. Oikein hyvää aamupäivää myöskin minun puolesta, ja koska työni vuoksi joudun ja saan seurata myöskin aihetta, niin mä otan jokaisen tämmöisen paneelikeskustelun myöskin hyvänä oppituntina, koska siinä itsekin valaistuu aina, kun on itseään viisaampien seurassa. Mutta mennään, teillä on napakka aikataulu, niin meillä on tunti aikaa, paljon asioita ja teemoja. Aloitetaan niin, että pyydän meidän arvoisat paneelistit tänne eteen. Ja ensimmäisenä meillä on Pohjois-Karjalan maakuntajohtaja Risto Poutilainen. Tervetuloa. Sieltä voi valita nyt vapaasti paikan, kun on ensimmäinen. Ja sitten Asikkalasta kunnanjohtaja Rinna Ikola Norbakka, tervetuloa. Kiitos. Ja sitten Kuntaliitosta erityisasiantuntija Antti Kuopila, tervetuloa. Ja sitten sosiaali- ja terveysministeriöstä johtaja Taru Koivisto, tervetuloa. Ja SOSTE ry:n hallituksen varapuheenjohtaja ja Suomen mielenterveysseuran toiminnan johtaja Sari Aalto-Matturi, tervetuloa. Ja sitten eduskunnan terveyden edistämisen ryhmän puheenjohtaja ja kansanedustaja Merja Mäkisalo-Ropponen, tervetuloa. Ja aloitetaan sillä tavalla, meillä on monta teemaa ja noin, niin otetaan ihan napakka pieni esittelykierros, ihan pari minuuttia. Jokainen panelisti voi lyhyesti vielä esitellä itsensä ja kertoa napakasti, että minkälaisista lähtökohdista ja minkälaisista vinkkelistä tarkastelee tätä tulevaa muutosta. Ole hyvä. Antti, joo, aloittaa. Tämä kuuluukin hyvin. Hyvää huomenta omastakin puolestani. Antti Kuopila, siis Kuntaliitosta erityisasiantuntijana, ja on näiden kunta- ja palvelurakenteiden kanssa ollut tekemisissä paras-hankkeen alkuajoista asti, eli kohta 10 vuotta tehnyt. Joku voisi sanoa, että jälki ei ole kauhean hyvää ollut, mutta työtä on paljon saatu tehtyä. Tällä hetkellä mä oon tuossa erityisesti siis sote-uudistusta koordinoin sitä muutostukea Kuntaliiton puolesta, ja siinähän tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen niin kun merkitys on koko ajan korostuva. Tämä oli äärettömän hyvä. Mä olin noissa HYTE-kierroksilla, mitkä nyt oli maakunnissa, ne niitä on 16 nyt ollut, niin olin kuudessa niistä. Ne oli kyllä hyviä, oikeasti niin kuin avaavia keskusteluita siitä, miten se HYTE oikeasti siellä maakunnissa tällä hetkellä niin kuin voi, ja ennen kaikkea, miten sitä ajatella. Mutta mä annan nyt tästä sitten mikrofoni suoraan eteenpäin. Mä en 2 minuuttia tarinoita. Joo, mutta tämä oli oikein hyvä. Napakka, niin jää sitten keskustelulle aikaa. No niin, mä olen Risto Poutinen Pohjois-Karjalan maakuntaliitosta, ja oikeastaan muutama näkökohta tähän ehkä hyväksi Pohjois-Karjalan vinkkelistä. Tietysti tämä hyvinvointi ja terveyden edistäminen on ollut kyllä 10 vuosia tapetilla. Pohjois-Karjalan projekti varmaan aika hyvin on vielä muistikuvassa, ja se viesti ja lähtökohta on siinä ollut alun perinkin. Ja se on sitten jatkunut oikeastaan näihin päiviin saakka, että jos ajatellaan maakunnallisia kehittämisohjelmia, strategioita, olemme ottaneet hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen siihen mukaan jo hyvissä ajoin, ja sitä kautta olleet niitä muutoksia sitten olleet myöskin tukemassa. Ja ehkä viimeisimpänä liittyy tähän sosiaali- ja terveydenhuollon ratkaisuun. Siun sote on käynnistynyt vuoden alusta, ja olemme Siun sotesta matkalla meidän maakuntaan valmistelua tekemässä. Ole hyvä, Rinna. No niin, ja hei kaikille minunkin puolestani. Eli Ikola Norbakan Rinna ja Asikkalan kunnanjohtaja on nyt ollut siellä itse asiassa vasta 3 kuukautta. Sitä ennen olin Sulkavalla soutamassa kunnanjohtajana. Ja nämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat on hyvin lähellä sydäntä ihan jo oman taustan vuoksi. Mulla on tämmöinen kilpaurheilutausta, ja jotenkin on pienestä pitäen kasvanut näihin asioihin, ja jaksan aina puhua varsinkin lasten ja nuorten liikkumisen tärkeydestä. Omassa kunnassa Asikkalassa tätä liikuntaa, hyvinvointia on viety eteenpäin hyvin pitkäjänteisesti, ja on ollut helppo jatkaa tässä roolissa Asikkalassa, että meillä on niin kuin valtava määrä
tehty töitä ja ihan tämmöisen liikuntapaikkarakentamisenkin puolesta. Ja mielenkiinnolla odotan tätä maakuntauudistusta ja mä oikeasti uskon siihen, että hyvinvointi ja terveys, hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen myös tämän maakuntauudistuksen jälkeen nousee vahvemmin esille. Se on nyt jo nähtävissä näitä rajapintoja tai yhdyspintoja, niin kuin halutaan sanoa, niin niitä selvitellään mun mielestä niin aktiivisesti ja se on ihan oikeastaan melkein päivittäin tuolla omalla työpöydälläkin nämä asiat esillä. Et mun mielestä nämä on osunut niin hyvin tietoisuuteen, että mä jaksan luottaa siihen maakuntauudistuksen voimaan niin kuin tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen edessä. Hyvä, tästä on jatkaa. Taru Koivisto sosiaali- ja terveysministeriöstä. Olen siellä toimintakykyryhmän johtajana. Meillä on organisaatiouudistus tässä tapahtunut pari kuukautta sitten. Hyvä jatkaa tosiaan muiden jälkeen sen sillä, että itsekin olen hyvän ja terveystymisen kanssa ollut tekemisissä valtionhallinnossa nyt sitten varmaan kohta 30 vuotta. Ja yhtä innostuneena jaksan kyllä katsoa tulevaisuuteen. Uskon kyllä, että tämä sote- ja maakuntaan uudistus antaa meille nyt mahdollisuuksia siihen, että päästään eteenpäin. Eteenpäin on päästy koko ajan, enemmän tai vähemmän. Haasteita meillä on kuitenkin, mutta meillä on hyvä porukka viemässä asioita eteenpäin. Ensinnäkin ihan tuolla ministeriössä. Mä olen itse ollut kanssa kohta 10 vuotta näiden sote-maakuntauudistusasioiden kanssa tekemisissä, mutta että se porukka, joka tätä uudistusta pyrkii nyt edesauttamaan hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osalta, niin on huippuasiantuntijoita, innostuneita, vie asiaa hyvin eteenpäin ja uskon, että sitä kautta löytyy myös ne hyvät tiet viedä eteenpäin tätä yhdessä. Ja siinä tarvitaan tosiaan muitakin paljon mukana ja tämä aluekierros, jonka Antti tuossa mainitsi, se on yksi niitä asioita, mitä mun yksikköni on ministeriössä ollut organisoimassa ja se on omalta osaltaan edesauttanut sitä, että asioista on pystytty yhdessä pohtimaan ja nähty myös se, että mitä tarvitaan, mitä me voidaan tehdä valtionhallinnon puolella yhdessä THL ja muiden kumppaneiden, Kuntaliiton ja muiden kumppaneiden kanssa siinä, että asiaa viedään eteenpäin. Et mä näkisin, että me ollaan hyvässä vaiheessa. Et meillä on todella niin kuin kaikki mahdollisuudet, mutta me ei saada hukata niitä mahdollisuuksia. Et nyt todella täytyy niin kuin rakentaa sen varaa, mitä on tehty menneinä vuosina ja missä meillä on hyvä osaaminen, hyviä toimintamalleja ja hyviä käytäntöjä. Joo, mun nimeni on Sari Aaltomatturi ja mä toimin Suomen mielenterveysseuran toiminnanjohtajana ja sitten toisaalta SOSTE ry:n eli sosiaali- ja terveysjärjestöjen keskusjärjestön hallituksen varapuheenjohtajana. Ja niin kuin tästä vinkkelistä niin sote-uudistus ja maakuntauudistus on tietysti hurjan tärkeä sekä sen meidän perustyön kannalta järjestöissä, jossa pyritään vaalimaan suomalaisten terveyttä ja hyvinvointia ja vaikuttamaan rakenteisiin ja vaikuttamaan toimintatapoihin sillä tavalla, että ihmiset voisivat entistä paremmin. Sitten toisaalta järjestöt monella tavalla ihan perustyönään tekee itse sitä terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä. Ja tämän kaltaisilla isoilla uudistuksilla voi tietysti olla joko myönteisiä tai sitten kielteisiä vaikutuksia järjestöjen elinvoimaisuuteen ja suomalaisen kansalaisyhteiskunnan elinvoimaisuuteen. Ja siksi on ollut erittäin tärkeää myös meillä järjestöissä käydä keskustelua sekä keskenämme että sitten valmistelijoiden ja tätä uudistusta eteenpäin vievien kanssa siitä, että miten turvataan se, että isolla uudistuksella ei vahingossa tehdä hallaa sille työlle, mitä järjestö tekee, ja mieluummin luodaan sille uusia edellytyksiä ja mahdollistetaan sitä kumppanuutta entistä vahvemmin. Ja minä olen Meri Mäkisilo-Ropponen, minä olen peruskoulutukseltani sairaanhoitaja, terveystieteiden tohtori ja nyt toisen kauden kansanedustaja. Tällä hetkellä tulevaisuusvaliokunnassa ja siellä muun muassa kestävän kehityksen agendan yhteydessä nostettu hyvin voimakkaasti esille hyvinvointitalous tämän tavallisen taloustieteen rinnalle ja hyvinvointimittareiden ja hyvinvointiinvestointien merkitys osana tämmöistä laajempaa politiikan rakentamista ja tekemistä. Sitten mä oon työelämä- ja tasa-arvovaliokunnassa, jossa käsitellään sitten työhyvinvointiasioita hyvin, hyvin paljonkin. Joensuun kaupungissa, eli olen myös Pohjois-Karjalasta niin kuin Risto, Joensuun kaupungissa olen tällä hetkellä kaupungin valtuuston ensimmäisenä varapuheenjohtajana. Viime kaudella olin valtuuston puheenjohtajana ja siitä kautta sitten sitä kuntamaailmaa katsonut. Ja tämän lisäksi niin mä olen Muistiliiton puheenjohtaja ja Muistiliitossa aivoterveys ja aivoterveyteen ja hyvinvointiin liittyvät asiat ovat tietysti yksi keskeinen meidän tavoite ja toimintalohko. Kiitoksia
kaikille panelisteille alustuksesta ja lähdetään sitten liikkeelle. Meillä on tämmöiset slaidit täällä, joissa on sit eri teemoja ja ne perustuu sitten kuntajohdon tiedonkeruuseen 2017 ja siitä saatuihin tuloksiin. Ja aloitetaan hyvinvointikoordinaattorin tehtävistä. Ne on siis, miten ne on määritelty kunnissa. Tuossa näkyy, joo, te näette sen saman graffan siinä. Ja niin kuin yleisökin te näette hyvin, niin siellä on melko monen mittaisia pylväitä tai tämmöisiä vaakadiagrammeja, todella isot alueelliset erot. Niin miltä tulos näyttää? Siellä on Etelä-Karjala ja Pohjois-Karjala, Päijät-Häme, niin pisimmät pylpyrät, mutta sitten esimerkiksi Uusimaalla niin aika tuolla hännillä. Saa aloittaa ihan vapaasti. Taru, ole hyvä. Kuuluu paremmin mikrofonin kanssa. Juh. No, erot on todella suuria, että se näkyy. Ja sinänsä se on tietysti vähän huolestuttavaa, että jos on alueita, joissa ei vielä ole keskusteltu siitä, että millä tavalla koordinoidaan hyvinvointityötä. Ja se, että se koordinaatista sopiminen on kyllä todella tärkeää. Ja se, että sitä voidaan tehdä eri tavalla. Eri kunnissa voidaan erilaisilla tavoilla organisoida, niin kuin käytännössä on tehty. Alueet on erilaisia, kunnat on erilaisia. Mutta että se, että tavalla tai toisella kuitenkin huolehditaan siitä, että koordinaatiosta on sovittu. Näitä hyviä malleja on olemassa, että sen takia pitäisi katsoa, että miten muut kunnat ja muut alueet on jo tehneet. Se, että pienillä kunnilla on hyviä ratkaisuja ollut esimerkiksi siinä, että ne on yhdessä palkanneet yhden koordinaattorin, koska pienelle kunnalle välttämättä ei se yhden kokonaisen työhenkilövuoden palkkaaminen on ehkä tarkoituksenmukaista, mutta yhdessä niitä asioita voi tehdä. Erilaisia ratkaisuja voi olla, mutta sitten koordinaatiosta ihan ehdottomasti kuitenkin pitää sopia, koska tosiaan näyttää vähän huolestuttavalta tämä kuvio. Joo, Merja oli varmaan ensin ja sitten Antti ja sitten muut. Joo, kiitos. No, tietysti pohjoiskarjalaisena ihmisenä katsoo oikein tyytyväisenä tuota tulosta, että se taitaa olla niin kuin paras tulos kaikista. Me ollaan kyllä Pohjois-Karjalassa todella tehty tätä työtä jo kovin pitkään, eli tämä ei ole mikään uusi asia meille ja se varmaan heijastuu tuossa tuloksessa ilmi selvästi. Mutta mä haluan korostaa sitä, että tämä on tosi pitkäjänteistä työtä. Mä oon ollut kuntapolitiikassa itse 20 vuotta ja 20 vuotta omassa kunnassani olen tätä asiaa puhunut. Ja mä en tiedä, miten Joensuu tuossa on tuossa Pohjois-Karjalan luvussa, mutta ihan rehellisesti voin sanoa, että meillä on vielä Joensuussa paljon työtä tehtävänä. Eli tämä ei valmistu sormia napsauttamalla, vaan tämä on hidasta ja työtä ja pitää iloita pienestäkin askeleesta eteenpäin, mitä saadaan tehtyä. No, tietysti tämä tulos ei kerro sitä, että onko sillä koordinaattorilla aikaa tehdä työtä. Eli tämä vaan kertoo tietyllä tavalla, että asiaan on kiinnitetty huomiota, mutta mitä se sitten sisältönä sen koordinaattorin työ on, niin sitähän tämä ei kerro. Ja siitä mulla on kyllä pikkuinen huoli, että onko se vain nimellinen asia vai pystyykö hän todella toimimaan sillä tavalla kuin pitäisi. Antti. Joo, Merja tuossa jo noita osin niitä asioita nostikin esiin, mitä munkin piti sanoa, just tästä niin kuin liittyen esimerkiksi tähän koordinaattorin tehtäviin ja näin poispäin. Mutta mä jos katselee tätä kuvioa myös niin tavallaan sen maakuntauudistuksen vinkkelistä, niin tässähän niin kuin erottuu ne maakunnat, jotka on muutenkin aika pitkälti eturintamassa. Et se kertoo vaan siitä prosessista, siitä, että meillä on maakuntavalmistelu menee hiukan eri tahtiin, niin se heijastuu sitten myös niin kuin moneen muuhunkin tekijään. Et jos mietitään Pohjois-Karjalan Siun sote ja Etelä-Karjalan Ex-sote, Päijät-Hämeessä on nyt hyvässä vauhdissa valmistelu, niin totta kai se näkyy näissä tämän tyyppisissä tuloksissakin. Mm. Tai ainakin sen pitäisi näkyä. Mm. Joo, mä voisin jatkaa tästä siltä osin, että ehkä jo vähän viitattiinkin niihin tilanteisiin. Meillä on sellainen käytäntö nyt jonkun aikaa, että me on pyritty myöskin maakuntauudistukseen liittyen tekemään aika tiivistä yhteistyötä kuntien ja perustettavien maakuntien näkövinkkelistä. Ja nyt tällä hetkellä meillä on tämmöinen Pohjois-Karjalan kansanterveyden keskus, joka meillä on tämmöinen kuntahyte-hanke, jonka tavoitteena nimenomaan sitten kuntien ja maakunnan ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyviä asioita nostaa esille. Ehkä tämä on kertoo myöskin siitä, että näihin asioihin on sitten panostettu. Rinna. No niin, joo, itse asiassa tässä näitä ajatuksia on jo tullut, mutta kyllä tämä nimenomaan mun mielestä on sitä, että maakuntauudistus menee eri vaiheissa eri maakuntien osalta ja ehkä jollain tavalla mä näkisin, että monessa kunnassa näissäkin maakunnissa, missä on näitä vähän heikompia
lukuja, niin saattaa olla monella kunnalla jo ikään kuin vähän paremmin homma hanskassa, mutta se ei ole vielä ikään kuin näy siinä maakuntatasolla. Ja tietenkin näitä toimintamalleja voi olla myöskin niin kuin hyvin maakunnittain hyvin erilaisia ja kunnittainkin erilaisia, että ehkä vähän sitä näkökulmaa. Haluatko Sari sanoa vielä? Vielä. Kun kerran sanomaan pääsee, niin pitää sanoa. Tuossa kun yläkerrassa tehtiin sitä palloäänestystä, niin siinä mietin juuri sitä, että kumpaan laatikkoon se minun palloni solahtaa. Ja siinä mä ajattelin, että mä haluan nähdä mahdollisuuksia tässä uudistuksessa, mutta se jotenkin edellyttää sitä, että rakenteet on kunnossa. Ja joku tämmöinen hyvinvointikoordinaattorin kaltainen rakenne on vaan niin kauhean tärkeä siinä, että se, kun mitä on ajateltu, niin oikeasti sitten tulee toteutumaan. Se, että kunnissa on hyvinvointikoordinaattorit, maakunnissa hyvinvointikoordinaattorit, mieluummin useita, mieluummin joku, jolle on vastuutettu myös järjestöyhteistyö. Ja se, että on positiivista, että monissa kunnissa ilmeisesti on siirretty jo keskushallintoon näitä hyvinvointikoordinaattoreita ennakoiden sitä, että ne sote-ihmiset kuitenkin tulee sitten todennäköisesti siirtymään sinne maakuntaan. Että musta tavallaan just näissä rakenneasioissa niin ei pitäisi viivytellä. Hyvä. Mä unohdin sanoa tuossa alussa, että meillä on myöskin nämä catchboxit täällä. Eli jos te haluatte kysyä tai kommentoida, heittää väliin, niin nostakaa kättä, niin heitetään sitten nämä heittomikrofonit teille. Eli jos haluatte osallistua, niin tervetuloa mukaan keskusteluun. Siellä olisi jo käsi pystyssä, mutta et sä nella sitten sinne. Ole hyvä. Onkohan tää päällä? Mä en tiedä, onko tämä päällä. Miia Kurttila, Kaakkois-Suomen sosiaalipsykiatrisesta yhdistyksestä Kotkasta. Kymenlaakson alueelta tulevana tietysti haluaisin kuulla vähän tarkemmin, että mistä hän voisi johtua, että meillä tuolla toi nolla näkyy. Onko siitä käsitystä, että onko tieto jäänyt toimittamatta vai mistä on kysymys? Sama mietin itsekin, kun katsoin tuota grafiikkaa. Siellä on Kymenlaakson. Osaako joku vastata? Siellä on Kymenlaakson vastaaja. Joo, mä oon Kirsi-Maria Karjalainen ja sieltä Kymenlaaksosta Kouvolan kaupungista ja vedän tätä Kymenlaakson hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ryhmää siellä nyt. Ja me ollaan todella, mä uskon, että tämä on ihan totta. Me ollaan ihan lähtökuopissa siellä, mutta mun mielestä me ollaan hyvässä vauhdissa. Meillä oli, oliko meillä nyt viime viikolla se, säkin olit Antti siellä tilaisuudessa, niin miltä se sustakin vaikutti? Musta näytti, että meillä ollaan kuitenkin nyt niin kuin menossa ihan tosi hyvään suuntaan. Joo, jos peilaa tätä nollalukemaa siihen keskusteluun ja siihen ilmapiiriin, mitä siellä oli, niin en mä niin kuin uskoisi, että kyse on samasta maakunnasta. Että kyllä se, niin kuin se ilmapiiri siellä oli tosiaan, niin kuin sanoit, niin ihan erilainen. Että siinä mielessä joka yllättävä toi, että ehkä siinä on myös tämmöistä kymenlaaksolaista kriittisyyttä itseään kohtaan, en tiedä. Hyvä. Siirrytään hyvinvointikoordinaattorista yhdyspintapalveluihin. Ja kun sanoin, että teitä myöskin osallistetaan, niin teillä on jaettu kaikille noi ohjelmat ja sinne on myöskin jaettu lappusia, vihreät ja valkoiset lappuset, ja tehdään tämmöinen lappulippuäänestys. Ei kerätä näitä lappuja, nostakaa vaan ylös, ja vihreä on kyllä, ja nyt ei ole punaista lappua käytössä, niin valkoinen markkeeraa sitten ei vastausta. Ja äänestäkää, ja nostakaa valkoinen tai vihreä lappu, ja kysymys kuuluu, että tiedätkö, mitä yhdyspintapalveluilla tarkoitetaan? Saisiko paneelistille lappuja täällä? Täällä olisi vielä. Mä jäävään itseni, niin mä en äänestä. Joo. Tämmönen niin kuin silmämääräisesti sanoisin, että kyllä äänet tässä kohtaa kyllä voittivat. Että näytti kyllä, että vihreitä lappuja oli kyllä enemmän kuin valkoisia. Ja joo, eli te olette hyvin perillä, mutta että esimerkiksi yksi esimerkki, siellä on puheenvuoro tulossa. Ole hyvä. Katri Kansken, Lohjan kaupungin hyvinvointijohtaja. Ja
edellisessä elämässä sivistystoimenjohtaja, eli mä edustan tätä kuntaan jäävää sivistyspalvelua aika vahvasti. Tähän kysymykseen mä voisin todeta, että tällä foorumilla varmaan aika moni tarkastelee asiaa sieltä sote-palvelujen näkökulmasta. Ja kyllä mulla on paljon kysymysmerkkejä siitä, että mitä se yhdyspintakohta tarkoittaa sinne kuntiin jäävien palvelujen näkökulmasta. Joo, ihan varmasti. No yksi esimerkkihän on oppilashuollon palvelut, kouluterveydenhuolto, psykologit, kuraattorit, liikuntaneuvonta. Minkälaisia ajatuksia, näkemyksiä, ehdotuksia, mitä pitäisi tehdä, niin ole hyvä, Sari. No joo, siis oikein hyvä itse ehkä olisin nostanut myös kuntoutuksen yhdeksi semmoiseksi pohdituttaneeksi asiaksi, mutta oppilashuolto ja niin kuin koulujen maailma, mä suuresti pelkään, että tässä saattaa siirtymävaiheessa tapahtua takapakkia semmoiselle ihan hyvälle kehitykselle, jota kouluissa on ollut, että miten kaikissa maakunnissa turvataan se, että kouluterveydenhuolto on tarpeeksi lähellä oppilasta ja että niin kuin oppilashuolto toimii hyvin yhteen ja kokonaisuutena nuori ei jää yksin. Että se on ehkä niin kuin omankin järjestön semmoinen ihan keskeinen havainto, että niin kuin nuorta pitää kuljettaa, nuorta ei, se on niin kuin vihoviimeinen asia, että nuorta jotenkin pallotellaan ja se ketju katkeaa ja ei ole tiedossa, että missä vastuu on. Ja nyt mä oon ymmärtänyt, että tällä hetkellä ei ole ihan tietoa, että miten esimerkiksi se 2014 voimaan tullut oppilashuoltolaki itse asiassa toteutuu tällä hetkellä ja että jos siinäkin on vielä niin kuin tavallaan matkaa toteutuksessa, niin jotenkin kannan suurta huolta. En oikein osaa sanoa, mitä pitää sanoa muuta kuin, että tätä yhdyspintaa epäilemättä pitää niin kuin huolella tutkailla. Merja oli siinä ja sitten sieltä päästä. Joo. Tämä on yksi suurin huoli, mikä minulla tähän asiaan liittyy. Ja näitä yhdyspintapalveluita on toki paljon muitakin. Muun muassa vanhusten hoidossa on hyvin paljon tämmöisiä samankaltaisia tilanteita. Ja tähän liittyy myöskin eräällä tavalla budjetointi. Ja mä oikeastaan tuolta Ristolta haluaisin kysyä nyt sellaista asiaa, kun me ollaan tuolla tulevaisuusvaliokunnassa mietitty tämmöistä ilmiöpohjaisen budjetoinnin kokeilua. Ja sehän sopisi äärettömän hyvin just näihin tähän rajapintakeskusteluun nyt, että löytyisikö sieltä esimerkiksi Pohjois-Karjalasta halua siihen, että joku tämmöinen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen asia otettaisiin niin kuin tämmöisenä ilmiöpohjaisena budjetointina, eli löytyisi sieltä Siun sotesta tietty raha maakunnasta ja sitten kunnista se tietty raha ja ei katsottaisikaan enää sektorikohtaisesti näitä budjettia, vaan katsottaisikin, että miten myös joku terveyden ja hyvinvoinnin osa-alue, kouluterveydenhuolto tai joku muu, katsottaisikin niin kuin siitä toiminnasta käsin ja mietittää sitä yhteistä budjettia, eikä sitä semmoista, että joka siivu tekee sen oman budjettinsa ja sitten tulee ne ongelmat, kun ruvetaan kiistelemään, että kuinka paljon myötähän annetaan ja kuinka paljon työ annatte ja sitten ruvetaan niin kuin tavallaan tulee niin kuin arvovalta ja moni muukin kiista, niin olisiko Pohjois-Karjalassa mahdollista lähteä tällaista pilotoimaan? Sopiiko, että vastaan? Joo, kyllä. Kyllä, mutta ehkä tuohon, mitä Merja totesi, ehkä vielä voisi jatkaa sitä työstä. Meillä kun tämä Siun sote nyt käynnistyi vuodenvaihteessa, siinä oli sitten pitkä useamman vuoden taustalla. Siinähän nyt käytännössä vuodenvaihteessa sosiaali- ja terveydenhuoltoon ratkaisut siirtyisi kuntayhtymälle ja kunnilla tällä hetkellä niitä sillä tavalla ei ole, mutta tämä terveyden edistämiseen liittyvä asia. Siinä Siun sotea rakennettaessa oli tämmöinen erillinen yhdyspintatyö, jota sitten Liperin kuntajohtaja Anneli Mikkanen sitä veti. Silloin alussa puhuttiin rajapintaryhmästä, mutta tuossa aikaisemmin keskusteltiin, että siirtyi sitten tähän yhdyspintakäsitteen alle. Mutta mä oon huomannut että sen, että nyt kun on seurannut sitä keskustelua, että tämä ikään kuin rajanveto ja sitä pitää niin kuin päivittää kaiken aikaa. Että se ei ole niin kuin kerralla ratkaistu, vaan pitää niin kuin ikään kuin selvitellä ja olla ajantasalla. Ja tämä, mitä Merja esitti, niin saattaisi olla yksi tapa sitten niin kuin miettiä näitä. Antti. Joo, yhdyspinta. Ensinnäkin täytyy sanoa, että mä olen äärettömän tyytyväinen, kun mä olen Kuntaliitossa vuoden verran toitotettu tätä yhdyspintaa rajapinnan sijaan. Täällä oli huomattavasti enemmän vihreitä kuin valkoisia. Se oli iso peukku siitä teille. Tämä yhdyspintaproblematiikkahan on, mä voisin väittää jopa, että kun me mietitään sitä tulevaisuuden ratkaisua sinne 2025 ja sen jälkeiseen aikaan, niin tämä yhdyspintaproblematiikka on se, mikä ratkaisee sen, että mitkä maakunnat tulee menestymään ja mitkä maakunnat ei tule menestymään niin hyvin. Positiivisella otteella, että kaikki maakunnat menestyy, mutta hiukan eri tasoilla. Eli se, missä maakunta ja kunta löytää toisensa
toiminnallisesti näissä yhdyspintakysymyksissä, niin se tulee olemaan se keskeinen menestystekijä. Tässä täytyy nyt muistaa se, että kun yhdyspinnasta puhutaan, ensinnäkin se niin kuin rajapinnan ja yhdyspinnan määrityksen raja, minkä takia mä puhun esimerkiksi mieluummin yhdyspinnasta, on se, että yhdyspinta kuvaa paremmin sitä, että toiminto on niin kuin yhdessä tehtävää, kunnat ja maakunnat tekee sitä yhdessä, kun rajapinnassa tulee se käsitys, että tuossa on raja, mä vastaan tuosta puolelta, joku toinen vastaa tästä puolelta. Yhdyspinnassa kannetaan yhdessä sitä vastuuta enemmän. Niin se, että miten jatkossa tämä maakunta, joka tulee olemaan kuitenkin oma juridinen toimijansa, joka on niin kuin uusi elementti suomalaisessa yhteiskunnassa. Meillä ei ole kokemusta tämän tyyppisestä yhteistyöstä. Kuntayhtymät, sairaanhoitopiirit, maakuntien liitot, tämän tyyppiset toimijat, ne on erilaisia toimijoita toimintalogiikaltaan, mitä tulee tämä maakunta olemaan. Ja sen takia tämä kysymys on hyvä käydä nyt jo niin kuin alkuvaiheesta asti työstää sitä. Ja taas kun katselee noita palkkeja tuossa, mitkä maakunnat siellä kärjessä vipeltää, niin nehän on näitä monessa muussakin suhteessa edelläkävijöitä. Kymenlaaksoa mä nyt en kommentoi tähän sitten sen. Niin, jollain tavalla itsellä se näkökulma, että näistä yhdyspinnasta kun puhutaan, niin me ei valmista saada tehtyä varmaan ikinä, vaan tämä on semmoinen prosessi, joka varmasti niin kuin koko ajan muokkautuu ja menee eteenpäin. Se on ikään kuin koko ajan sitä reagointia sinne toimintaympäristöön ja yhteiskunta muuttuu tämän maakuntauudistuksen jälkeenkin niin kuin ihan varmasti jatkuvasti. Eli käytännössä tämä keskustelu tulee olemaan meillä esillä pitkään. Yksi mikä tässä on ollut itsellä mielessä on myöskin tämä vastuiden määrittäminen, että kun me puhutaan, on koko ajan tämä moniammatillisuus ja tavallaan mikä on tärkeää se, että nämä integraatio on sujuvaa sen asiakkaan kannalta, mutta myöskin se, että ei saa kadota koskaan se, että kuka sitten vie niitä asioita eteenpäin ikään kuin sen asian loppuun saattamiseksi, että ehkä se nimenomaan sitä vastuuta myöskin, että meidän täytyy löytyä se ketju, että me emme vaan koko ajan olla siellä rajapinnoilla, vaan asiat viedään sitten myös maaliin. Joo, ehkä tästä on hyvä jatkaa. Eli tosi tärkeää on se, että siellä alueella sovitaan siitä, että miten yhteistyö ja työjako eri tahojen välillä toimii. Ja vaikka nyt tässä vaiheessa ei vielä ole kovin paljon näistä sovittu, niin se on juuri nyt ajankohtaista, kun maakuntia rakennetaan. Ja mä nostaisin esille sen, että siellä tarvitaan muutakin kuin maakunta ja kunta, jotka tässä on mainittu. Tarvitaan järjestö, tarvitaan kenties seurakuntia ja monia muitakin tahoja. Ja yhdessä siellä pitää maakunnan johtamana ehkä juuri nimenomaan sopia siitä, että mikä on minkäkin tahon rooli. Ja se, mitä siinä sitten käytännössä tapahtuu, niin tuolla alueuudistus.fi-nettisivuilla on tämmöinen järjestäjän käsikirja, jossa on avattu tätä, että mitä tarkoitetaan näillä yhdyspintapalveluilla. Siellä on nostettu ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että mitä ne on. Toki niistä pitää siellä alueella sopia, mutta esimerkiksi se, että on sovittu yhteisistä palveluketjuista. Esimerkiksi tästä työllisyyden edistäminen tai ehkäisevä päihdetyö, liikunnan palveluketjut, niin edelleen. Toisaalta sitten, mitkä on sellaisia monialaisia palveluja, jotka tulee koordinoida. Ja tässä nyt sitten esimerkiksi perhekeskukset, tässä on viitattu tähän alueeseen muutenkin, siinäkin työllisyyden edistäminen, pakkatoimintamalli, ohjaamotoiminta. Eli meillä on hyvin konkreettisia malleja olemassa jo siitä, että mitä tämä yhdyspintapalvelut on. Toisaalta sitten osallisuutta ja tällaista vapaaehtoistyön koordinaatiota koskevat raja. Nyt käytin väärää ilmausta, yhdyspintakokonaisuudet. Tämä on ikävä kyllä, että Antti on ihan oikeassa. Tämä tulee helposti nämä vanhat keskustelut vielä täältä esille. Eli miten tavallaan kaikki tukihenkilötoiminta koordinoidaan, asukastuvat, vertaisryhmät, kulttuurin käyttö ja niin edelleen. Konkreettisia asioita, joiden pohjalta sitä on helppo rakentaa. Ja sitten ehkä kaikkein tärkein siinä, että katsotaan myös se, että mitkä on sellaisia kohderyhmiä, haavoittuvia ryhmiä, joissa tarvitaan yhteistyötä. Ja joihin voidaan sitten myös miettiä ja sopia, että millä tavalla varhaista tukea voidaan jo tarjota palveluissa, mutta todella sitten tietenkin vielä seuranta ja arviointi siihen, että miten tämä toteutetaan. Mutta mä en olisi huolissaan siitä, että vaikka se ei vielä näy, sitä keskustelua esimerkiksi tuolla aluekierroksella, mikä tässä on nyt mainittu, niin on käyty ja se ymmärrys ja oivallus siitä, että mitä pitää tehdä, niin on selkeästi syntymässä, mutta tämä ei ole ollenkaan niitä helpoimpia asioita tämän koko sote- ja maakuntauudistuksen toimeenpanossa. No kun tuossa puhuttiin, oliko vielä Antilla joku Joo. ihan lyhyt, ja sitten mennään seuraavaan teemaan. No, ihan lyhyesti sitten. Niin. Eli ensinnäkin tämä, mitä Taru nosti ja siitä väliinputoajien niin mahdollisuus, niin sehän on se niin todella iso
haaste tässä vaiheessa. Miten me varmistetaan se, että sinne maakunnan ja kunnan toimintojen välille ei tule niitä välinputoja-aukkoja. Toisaalta ei tule päällekkäisyyksiä, koska me tiedetään se, mitä päällekkäinen hallinto tarkoittaa. Se tarkoittaa kallista ja vähän ehkä silleen niin kuin ei niin hyvin toimivaakaan. Mutta se yksi pointti myös tässä on se, että niin kuin viittasin jo tuohon maakunnan ja kunnan väliseen toimintalogiikkaan, että se täytyy, ne vastuut tosiaan, ne pitää olla selkeät, mutta täytyy muistaa, että maakunnalla ei ole määräysvaltaa kuntiin, esimerkiksi hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, vaan ne on molemmat omia toimijoitaan, jolloin se pitää löytää nimenomaan sen vuorovaikutuksen, yhteistyön, luottamuksen kautta, eikä määräysvallan kautta. Ja tästä me päästään siihen, että miten se jo rakennusvaiheessa sitä yhdyspintaproblematiikkaa sillä alueella käsitellä. No, tässä puhuttiin juuri yhtenä esimerkkinä yhdyspintapalveluista, oli esimerkiksi tämä kouluterveydenhuollon järjestäminen. Niin otetaan meidän seuraava slaidi tuolta, nimittäin siinä on kouluterveyskyselyn tuloksia ja on kysytty kohtalainen tai vaikea ahdistuneisuus ja sitten sen ilmeneminen ja yhteys myöskin äidin koulutukseen ja sitten tässä on yläasteelta lukiosta ja sitten ammatillisissa opinnoissa. Ja tässä on myöskin isoja eroja ja vaikuttaa tosiaan äidin koulutus ja tämmöinen taloudellinen asema, niin kun katsotte graafia, te hyvät panelistit ja sitten myöskin yleisö, niin me voitaisiin ottaa taas noin vihreät ja valkoiset laput ja yleisökysymyksenä kysyttäisiin tässä, että vastaako tämä tulos, minkä näette tuossa, niin vastaako se omaa kokemustasi vallitsevasta nykytilanteesta? Saadaanko vielä se graafi tuohon? Täällä on hyvin vihreä voittoista, kyllä. Kyllä äänet on selvästi täällä dominoi. Mitäs meidän panelistit tuumassa? Oliko teillä vihreät laput vai valkoiset laput? Ahdistiko kysymys teitä? Joo, aika yhtenäinen vihreä aalto täällä oli. Mitä ajatuksia herättää nämä graffat? Aloitetaan Rinnasta ja sitten Taru oli siinä seuraava. No niin, tosiaan tämä on nyt yksi hyvä kysymys, minkä takia me todellakin puhutaan tästä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä niin kuin laajasti ja näistä yhdyspinnoista, että tämähän on juuri niitä kysymyksiä. Tietenkin itsellä ei riitä niin kuin tähän itse substanssiin, ei riitä kyllä niin kuin oikein osaaminen sanoa muuta kuin ehkä se, mikä kuntajohtajan työssä olen törmännyt, niin on tietenkin nämä lainsäädännölliset ongelmat, salassapitovelvollisuudet, mitkä sit estää ikään kuin asioiden tämmöistä moniammatillistakin yhteistyötä, esimerkiksi just näissä tällaisissa kysymyksissä, että ehkä sitä, ja monet tämmöiset työllisyyskysymykset on ehkä samanlaisia, missä jotkut lainsäädännölliset salassapitovelvollisuudet sit estää ikään kuin mitkä on tietenkin ihan tärkeitäkin asioita, mutta sitten tulee se, että niiden asioiden hoitaminen ja ikään kuin parantaminen voi olla hankalaa. Mutta kyllä se moniammatillisuus, ja siihenhän kunnissa pyritään, että nämä tämmöiset, niin kuin tämäkin kysymys on, että näitä yritettäisiin kovata pois, että kukaan ei tipahda eikä ahdistu. Tämä nostaa tosi tärkeän kysymyksen esille, eli tämä väestöryhmien väliset hyvinvointi- ja terveyserot, joka on sellainen, joka meillä on ollut vuosia sitten ollut tavallaan tietoa, mutta että aina vaan se koetaan hyvin hankalana tarttua, puuttua ja ennen kaikkea, että miten siihen voidaan vaikuttaa. Tässä ihan vain yhtenä esimerkkinä voisi mainita tai lisänä tähän, että meillä on myös THL:n tekemän selvityksen mukaan aika suuria eroja myös maahanmuuttajataustaisen valtaväestön välillä tässä samassa asiassa. Mä näkisin, että tämä uusi rakenne, mikä meillä on syntymässä, eli maakunnat, voi omalta osaltaan tarjota myös mahdollisuuksia siihen, että pystytään tunnistamaan jatkossa paremmin näitä hyvinvointi- ja terveyseroja. Eli kun meillä on isommat alueet, joissa sitten tämä tietopohja on vahvempi kuin pienissä kunnissa, ja toisaalta myös sitten ehkä se, että meillä on kunnon tietopohja, että me tiedetään siitä, että mikä se tilanne on siellä väestön keskuudessa, väestöryhmien välillä, ja toisaalta sitten myös, että me saataisiin käyttöön myös hyvin vahvasti tämä vaikutusten ennakkoarviointi, mikä tämän päivän teemanakin on hyvin vahvasti.
Eli että otettaisiin huomioon se, että mitä ne päätösten vaikutukset on eri väestöryhmiin, koska ne on erilaisia, että se näkyy kyllä. Ja se, että mä haluaisin vielä nostaa sen esille, että näitä terveyshyvinvointieroja on, mutta että meidän ei pidä vaan pyöriä sellaisessa, että me ei voida tehdä mitään. Siis meillä on välineitä, meillä on työkaluja, meillä on toimintamalleja. Että esimerkiksi ajatellaan tätä lasten ja nuorten hyvinvointia ja nimenomaan mielenterveyttä, niin ajatella varhaisia kasvukehitysympäristöjä, jotka voi tukea positiivista mielenterveyttä, vanhemmuuden tukea, mitä meillä voi tarjota eri palvelujärjestelmän osaset, koulujen vapaa-ajan ympäristöt, jotka voi tarjota. Siellä on erilaisia toimintamalleja, joilla voidaan edesauttaa sitä positiivista mielenterveyttä. Ja nimenomaan se, mitä tässä jo korostettiin, niin tämä yhteistyö, moniammatillinen yhteistyö, monitoimijainen yhteistyö, jota voidaan tehdä. Mutta ne ei synny itsestään. Siinä tarvitaan todella aktiivista toimintaa. Merja ja sitten Sari esittelystä. Joo, tämä on surullinen tämä tulos, jos miettii jotain sanaa, niin surullinen on se tunnetila, mikä tästä tulee. Mutta eihän tämä mikään yllätys ole. Köyhyys ja eriarvoisuus on myrkkyä terveydelle ja hyvinvoinnille, sen voi sanoa ihan suoraan näin. Ja kyllähän se on ihan ymmärrettävää, että jos perheessä on valtavia rahahuolia tai työttömyyttä ja niin edelleen, niin eihän se voi olla heijastumatta myöskin lapsiin. Ja vaikka kuin vanhemmat yrittää peitellä ja salata tätä, niin lapsethan ja nuoret sen aistii koko ajan. Ja sitten perheessä voidaan muullakin tavalla niin huonosti, että esimerkiksi paljon on päihteiden väärinkäyttöä ja niin edelleen. Ja nythän on noussut ihan viime päivinä esille, viime viikkoina se, että meillähän on paljon niin sanotusti alaikäisiä omaishoitajia. Lainausmerkeissä omaishoitajia, ei heidän mitään omaishoitajan statusta ole, mutta että lapset ja nuoret hoitavat ja pitävät huolta päihdeongelmaisista vanhemmistaan ja he ovat täysin yksin tässä asiassa. Heillä ei ole minkäänlaista paikkaa, missä he voisivat tästä asiasta keskustella ja puhua. Ja yksi ongelmahan tässä on se, että kouluterveydenhuolto on, sieltä on resursseja vähennetty. Eli joka koululla ei ole kouluterveydenhoitaja, ja se kouluterveydenhoitajahan olisi se matalan kynnyksen paikka, jonne se lapsen ja nuoren pitäisi mennä apua hakemaan. Mutta toinen asia, viime eduskuntakaudella hyväksyttiin uusi sosiaalihuoltolaki, jonka ideana oli se, että matalan kynnyksen lapsiperhepalvelut tulisivat sinne kotiin. Ja nyt tämä laki ei toteudu Suomen kunnissa. Toivottavasti täällä on niitäkin kuntia, joissa se toteutuu. Eli että edelleen on paljon semmoisia kuntia, joissa pitää olla lastensuojeluasiakkuus, ennen kuin se perhe saa kotipalvelua. Ja tämähän on lain vastainen tilanne, koska se idea on se, että se pitää saada silloin, kun on tarve. Mutta valitettavasti tämä ei toteudu. Eli kyllä näillä palveluilla on valtavan suuri merkitys siihen, että saadaanko myö tätä tilannetta korjattua. Ja tämä on kyllä semmoinen asia, johon meidän pitäisi niinku ihan keskittyä ja pysähtyä, että saataisiin tämä tilanne purettua. Sari esittelistä. Edellisistä on helppo jatkaa, eli kyllähän tästä avautuu semmoinen niinku iso tieristeys erilaisia toimia, joita on mahdollista tehdä. Et tietysti miten ylipäätään eriarvoisuutta puretaan, miten sitten perheitä tuetaan, miten erilaisissa tilanteissa, missä vanhemmat kohtaa sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita tai mitä hyvänsä palveluita, miten siellä lapsi on mukana niissä keskusteluissa, miten lapset otetaan puheeksi esimerkiksi, miten vanhemmuutta tuetaan. Mutta sitten vielä kolmantena alueena se, että miten sitten sitä lasta ja nuorta tuetaan siinä omassa hyvinvoinnissa ja kenen vastuulla. Se on. Me avattiin tämän vuoden alussa toi Sekasin chat, joka palvelee nuoria ja nuoria aikuisia, ja jotenkin sen palvelun semmoinen iso kokemus on ollut se, että miten niin kuin neuvottomia nuoret on siinä, että mistä he voi saada apua, mistä löytyy se aikuinen, joka tukee. Siellä on nyt noin 10 000 kohtaamista ollut jo tämän vuoden aikana, ja todella iso osa vastaajista tai keskustelijoista niin sanoo, että jos he ei olisi tässä palvelussa, niin ei he sit oikeastaan puhuisi kenellekään tai ei he sit oikeastaan saisi apua keneltäkään. Ja se on kyllä iso haaste niin meille järjestöille kuin sitten palvelujärjestelmälle. Otetaan tähän väliin yleisökysymys, ole hyvä. Joo, Partosen Tuula Exotelta, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen koordinaattori. Kävimme tätä samaista keskustelua juuri viime torstaina meidän oppilashuollon ohjausryhmässä. Eli mietimme niitä ratkaisuja, että miten ihan oikeasti näitä asioita voitaisiin helpommin hoitaa. Ja meillähän on rakentumassa siellä, meillä toki on nyt jo perhepalvelujen puolella huomattava määrä liikkuvia palveluja, jolloin me mennään ihan perheiden kotiin katsomaan, että mikä se tilanne on. Nyt me ollaan
rakentamassa koulujen kanssa, kuntien koulutoimen kanssa yhteistä tämmöistä Wilma-autoa, joka on myöskin näitä meidän liikkuvia palveluja, jolla voidaan sitten lähteä hakemaan niitä oppilaita, jotka selvästi näyttää, että he putoaa siitä normaalista toiminnasta. Ja heillä usein on myöskin tässä näkyvillä. Ja ehkä se, mikä näkyy tässä nyt vähän toisella lailla, niin näkyy myöskin, että poikien syrjäytyminen on selvästi lisääntymässä myöskin meidän alueella, vaikkakin tässä ahdistuneisuudessa nyt selvästi näyttää, että tytöt on niin kuin vahvemmilla. Mutta palvelurakennetta on rakennettava ihan uudenlaiseksi. Ei voi mennä enää vanhoilla toimintatavoilla, jos aiotaan niin kuin saada ne nuoret kiinni riittävän ajoissa. Eli se riittävän varhainen väliintulo saadaan toteutetuksi. Sitten Risto. Täytyy tunnustaa, että menen vähän oman osaamisalueen ulkopuolelle, mutta oikeastaan nämä viimeiset puheenvuorot oli niitä, jotka kertoi niistä tilanteista. Mutta se, miksi ajattelin pyytää tämän puheenvuoron, oli se, että jos ajattelen tämän maakuntauudistuksen näkövinkkelistä ja mennään sinne perheiden olosuhteisiin ja taustoihin, niin siltä olisi, että jos päästään niin kuin siihen yhteistyöhön, jossa on niin kuin sekä sosiaali- ja terveydenhuollon viranomaisten että sitten työvoimahallinnon, että ehkä sitten Kelankin kanssa saadaan jotakin yhteisiä rakenteita ja ratkaisuja aikaa, jossa pystytään niin kuin tunnistamaan näitä syrjäytymiseen liittyviä asioita, niin saattavat tässä maakuntauudistuksen näkökulmasta sitten helpottaa. Itselleni on se kuva, että tuolla Siun soten puolella näitä rakenteita on nyt lähdetty miettimään sillä tavalla ja pystyttää siinä näkemään ja tunnistamaan niitä tilanteita jo aikaisemmin perheiden näkökulmasta. Nyt kun on puhuttu lasten ja nuorten, tässä oli nuoret ja nuoret aikuiset jaksamisesta, niin sitten jos siirrytään tuosta opiskeluvaiheesta työelämään, niin meidän seuraava teema olisi työssä jaksaminen. Ja siitä on tämmöinen, tämä on 2015 tuloksen pohjalta, mutta nyt on tuore Kalvo, siinä on työssä jaksamisessa ja siitä on sellainen tulos, että neljäs osa suomalaisista ei usko jaksavansa eläkeikään asti töissä. Ja maakunnittain, niin kuin tässä näkyy, niin on myöskin isoja ja merkittäviä eroja. Onko teillä ajatuksia, mistä nämä erot johtuu? Ja sitten tietenkin se klassinen kysymys, että miten meidät saisi jaksamaan paremmin töissä, minkälaisia toimenpiteitä pitäisi tehdä. Merjalla oli ensin käsi pystyssä ja sitten Rinna ja Sari. Mä en osaa tätä, en tulkitse tätä maakuntien eroa tässä, mutta mä oon siis väitöskirjani tehnyt organisaatiokulttuurista ja 10 vuotta kiertänyt ympäri Suomea kouluttamassa työyhteisöjä, hyvinvointi ynnä muissa tämmöisissä asioissa, niin tämä on. Mua ei hämmästytä tämä tulos, mutta se mikä on niin kuin hämmästyttävää, että työyhteisöjen välillä on paljon eroja ja se ero ei ole aina resursseista kiinni. Toki resursseilla on merkitystä, mutta resurssit eivät selitä sitä, että miksi tietyissä työyhteisöissä voidaan huonosti ja tietyissä ei, kun tämä ei ole niin kuin yksilökohtainenkaan asia aina. Tietysti voi omassa elämässä olla, joka sitten johtaa siihen. Mutta kun tyypillisempää on se, että tietyissä työyhteisöissä kollektiivisesti voidaan hyvin. Ja tietyissä työyhteisöissä kollektiivisesti voidaan huonosti. Ja sitten me tullaan näihin kulttuuriasioihin. Eli että mun kokemuksen mukaan niin kaikkein tärkeimpiä asioita on se johtaminen ja työilmapiiri ja yhdessä tekeminen. Ja se, että kokeeko työntekijät, että tätä asiaa tehdään yhdessä. Se yhdessä tekemisen tunne ja se, että voinko vaikuttaa siihen omaan ja työyhteisön työhön. Ja tämä on se mun nyt semmoinen viesti oikeastaan, kun tehdään tätä uutta mallia, maakuntamallia, joka niin kuin tuolla Pohjois-Karjalassa Siun sotea, kun tehtiin, niin se toteutui erinomaisesti siinä rakennusvaiheessa. Eli rakennusvaiheessa siellä oli semmoinen olo, että tämä on meidän kaikkien yhteinen juttu. Ja sen takia tämä meni niin hyvin, tämän Siun soten rakentaminen, kun siihen tuli, että työntekijäkin, jokainen työntekijä koki, että nyt tehdään minun tulevaa työtäni. Ja tämä on se iso haaste. Ja sitten vaan toivo sen, että sitten kun se rakentaminenkin on tehty, että sitten kun ruvetaan toimimaan siinä uudessa systeemissä, että tämä asia ei unohtuisi, että työntekijällä olisi se omaan työhön vaikuttamisen tunne koko ajan. Mä luulen, että se selittää hyvin paljon sitä, että haluaa eläkkeelle hyvissä ajoin. Mä luvin menneenä vuosina semmoisen tutkimuksen, jossa kysyttiin 35-vuotiailta suomalaisilta työssäkäviltä ihmisiltä, niin tulos oli samansuuntainen, että 35-vuotiaat suomalaiset odottaa jo osa, että tulispa äkkiä se eläkeikä.
Rinna ja sitten Sari. No joo, mä pohdin tätä siitä näkökulmasta näin maakunnittaiset erot, että voisiko tässä olla jotain selitystä sillä, että ihmisten muuttohalukkuus ihan uusimpien tutkimusten mukaan on aika vähäistä loppujen lopuksi, tai tämmöinen työn perässä muuttamisen halukkuus on loppujen lopuksi aika vähäistä. Ja tässä kun maakunnittain näitä eroja katselee, niin tulee tietenkin mieleen, että onko osassa maakunnista, tai ei mitään onko, vaan me tiedämme, että osassa maakunnista on enemmän tämmöistä elinkeinopuolen esimerkiksi tarjontaa, että jos työssä jaksamisessa on ongelmaa, niin on ehkä mahdollisuus helpommin vaihtaa sitä työpaikkaa tai kokonaan ihan alaakin, ja sitä kautta voi tulla niin kuin uutta virtaa siihen työhön. En tiedä, onko tässä selitystä. Mutta sitten se, että mitä tälle asialle voisi tehdä, niin tietenkin nämä ennaltaehkäisevät palvelut pitää olla aika lailla keskiössä tässä, että nämä liikuntaryhmien merkitys ja kaikki muu tämmöinen missä ikään kuin tämä sosiaalisuus parantuu. Kaikille pitäisi olla tarjolla erilaista tämmöistä työssä jaksamisen apuvälinettä. Ja tietenkin tämä, mistä nykyään puhutaan paljon, me elämme digiaikaa, eli tämä tämmöinen työaikamuotojen kehittämisen tärkeys, että kyllä me kuitenkin edelleen, vaikka näistä puhutaan paljon, niin monessa työssä ollaan hyvin, toki niin kuin ihan pakostakin ollaan niin kuin kiinni tietyissä työmuodoissa ja työajoissa, ja näinhän se tulee aina olemaankin, mutta ehkä vielä kuitenkin niiden työaikamuotojen kehittämiseen pitäisin huomiota. Jollain tavalla itse tässä useammassakin maakunnassa asuneena niin olen joskus miettinyt sitä, että tämmöinen retoriikka, yleensäkin puhutaan niin kuin paljon, jatkuvasti puhutaan näistä tietyistä alueista, missä voidaan huonosti, niin alkaako se myös niin kuin näkyä, sillä ne ihmiset itsekin jo uskovat siihen, että voimme huonosti, koska valtakunnastakin ilmoitetaan, että tällä seudulla kaikki voivat huonosti. Eihän tämä nyt oli heitto, mutta... Joo, nimenomaan ehkä siitä näkökulmasta, että mitä tässä nyt sitten voitaisiin tehdä, niin tässä voisi tähän aikaisemmaan keskusteluun palata, eli nämä yhdyspintapalvelut on aika tärkeässä roolissa tässäkin, eli että miten eri toimijat yhdessä voi olla tukemassa sitä työssä jaksamista. Ja vielä ehkä haluaisin nostaa esille työterveyshuollon roolin, nimenomaan siitä sen lakisääteisen tehtävän näkökulmasta, eli siellä on mahdollisuuksia, joilla voidaan tukea sitä jaksamista, ja tietenkään eihän se yksin ratkaise työterveyshuoltokaan tätä tilannetta, tarvitaan muitakin toimijoita, mutta kannattaa miettiä, että miten se saadaan tähän kokonaisuuteen vahvemmin mukaan nimenomaan siitä ehkäisevän toiminnan näkökulmasta. Siitähän keskustellaan kovasti muutenkin tämän sote- ja maakuntauudistuksen yhteydessä, että mikä on työterveyshuollon rooli, ettei se jää sinne omaksi saarekkeekseen. Mä haluaisin nostaa tässä esille myös viime viikolla on julkistettu kuntoutuskomitean raportti, jossa on tehty paljon ehdotuksia, joiden eteenpäin vieminen varmaan tulee myös tarjoamaan ehkä tähänkin jotakin ratkaisua. Tässä puhuttiin siitä, että kuntoutus on yksi niitä yhdyspintakokonaisuuksia, jotka on tärkeä soolisia, joka meillä on ollut hyvin pirstaleinen ja hyvin huonosti yhteensovitettu eri osaset siellä. Et esimerkiksi tämä kuntoutuskomitean ehdotuksissa on ammatillisen kuntoutuksen vahvistamiseen liittyviä kysymyksiä ja monia muitakin sen tyyppisiä konkreettisia asioita, jotka voi omalta osalta olla viemässä eteenpäin myös tätä työssä jaksamisen kokonaisuutta. Oliko sulla Sari? Joo, ota Sari ja sitten Merja. Joo, Merja taisi tuossa avauspuheenvuorossaan puhua siitä hyvinvointitalouden kehikosta, ja se oikeastaan mulle tulee tässä vahvasti mieleen, että miten sekä niin kuin työpaikkojen yritysmaailman että sitten julkisen vallan näkökulmasta nähdään hyvinvointi niin kuin hyvänä ja vastuullisena taloudenhoitona ja hyvinvointi-investoinnit, niin jotenkin on semmoinen niin kuin itsestäänselvä näkökulma. Että jos ajatellaan toisaalta niin kuin työelämän näkökulmasta, niin työelämässä on paljon semmoisia rakenteita, joilla ihmisten hyvinvointia voidaan ylläpitää ja viedä eteenpäin vaikkapa se työterveyshuolto. Eli sinänsä niin kuin työ ja työelämä on niin kuin pikemminkin ihmiselle hyvästä kuin pahasta. Miten huolehditaan siitä, että esimiehillä on riittävää osaamista, miten esimiehet saa tarpeeksi tukea siihen omaan työhönsä, miten työterveyshuollon kanssa toimitaan, miten sitten se paluu joltain pidemmältä sairaslomalta mahdollistetaan. Ne on niin kuin asioita, jotka edellyttää totta kai jo investointia, mutta niillä saadaan hyvää niin kuin vastuullista taloudenhoitoa huolehdittua. Mutta sitten on tämä julkisen vallan rooli,
se, että miksi esimerkiksi, jos ajatellaan, että työkyvyttömyyseläkkeistä puolet on mielenterveysperustaisia, niin sehän kertoo jotenkin sellaisesta ilmiöstä, johon pitäisi pystyä puuttumaan niin kuin mieluummin ennen sitä eläkeikää kuin eläkeijän jälkeen. Niin miksi edelleen meillä esimerkiksi niin kuin kynnys psykoterapiapalveluihin on yllättävän korkea, että jotenkin odotetaan, että ihminen tulee riittävän huonoon kuntoon ennen kuin häntä voi hoitaa, mikä tietysti taas sen taloudenkin näkökulmasta on aika niin kuin epäviisas asia. Miten on tarjolla matalan kynnyksen palveluita? Miksi esimerkiksi uupumus ei ole Kela-korvattavan sairasloman peruste? Että odotetaan, että ihminen oikeasti masentuu ennen kuin hänellä on sitten mahdollisuus toipumiseen. Että musta on niin kuin paljon sellaisia, niin kuin loppujen lopuksi ei kauhean isoja asioita, jotka totta kai vie rahaa, jotka sitten pitkällä tähtäimellä niin vaikuttaa tähän kuvaan ja säästää. Merja. Joo, ihan kaksi asiaa vielä. Kun työhän tulee muuttumaan niin valtavan paljon, eli työolosuhteet on tulevaisuudessa aivan erilaisia, niin ensinnäkin se, että mikä oli huolestuttava tutkimustulos, mä en muista tuliko se tänä syksynä vai keväänä, mutta tutkittiin nuoria aikuisia työssäkäviä ihmisiä, niin viides osa heistä sanoi käyttävänsä uni- tai rauhoittavia lääkkeitä jaksaakseen työssä. Viides osa. Niin ajatelkaa, mitä se tarkoittaa 20 vuoden kuluttua juuri näinä ennenaikaisina työkyvyttömyyseläkkeinä, jos tätä ei saada hallintaan tätä asiaa. Että työssä käymiseen tarvitaan uni- tai psyykelääkkeitä. No toinen asia, kun on Muistiliiton puheenjohtaja, niin pakko muistaa sanoa sitten se, että ihmisen aivot eivät vaan toimi 24/7 periaatteella. Ja tämä on niin kuin siinä tulevaisuuden työssä myöskin tärkeä haaste, erityisesti asiantuntijatyössä, koska niin monessa paikassa odotetaan, että sun pitäisi olla koko ajan läsnä. Ja tuota, Muistiliiton sivulla on semmoinen kognitiivisen ergonomian huoneen taulu, jota kannattaa katella, jos tuntuu, että aivot ovat liian suuressa käytössä sillä työssä. Meidän kello kiitää kovaa vauhtia. Otetaan yleisökysymys tähän väliin ja sitten yritetään pitää napakat puheenvuorot, niin ehditään vielä. Meillä on muutama teema. 20 yli aloitettiin, niin lopetetaan sitten silloin. Okei, mulla on oikeastaan kommentti. Mä oon Marja Kinnunen, Suomen tuki- ja liikunta- eli liiton toiminnanjohtaja. Kiitos erinomaisista kommenteista tähän asiaan. Haluan tuoda esille, että tuki- ja liikuntaelinongelmat on suurin syy työkyvyttömyyteen. Me menetettiin Kelan korvaamina 14 000 henkilötyövuotta. Kun me ajatellaan vaikkapa kivunhoitoa, mikä on ehkä suurin asia, mikä näitä niin kuin yleisesti aiheuttaa tuki- ja liikuntaelinasioissa, tällä hetkellä opiaattiresepti on suhteellisen helppo vielä saada. Me tiedetään, että kroonisen kivun hallintaan on lääkkeettömät hoidot tärkeitä, ja niin kuin Sari tässä mainitsi, niin niihin on vaikeampi saada sitä tukea, ja ne kulkee käsi kädessä näiden mielenterveysasioiden kanssa myös, että uskon, että nämä yhdessä selittää aika paljon näitä asioita. Kiitos. Joo, siellä oli vielä miehillä asiaa, olkaa hyvä, napakasti. Joo, kiitoksia ihan lyhyesti. Otan esille vielä yhden näkökulman, eli koulutuksen merkityksen, eli ikäosaamisen tai ikäjohtamisen koulutuksen. Eli tietysti on aika paljon lähiesimiehiä, johon sitten otan esimerkkinä, meillä ammattikorkeakoulussa on tämmöinen ikäosaaminen otettu yhdeksi painopistealueeksi, joka tietysti näkökulman on vähän toinen, mutta yhtä lailla tämä ikäjohtamisen koulutus voisi olla sitten, johon panostettaisiin vielä lisää. Antti. Mennään eteenpäin. Joo, mennään eteenpäin. Ja täällä oli seuraavaksi meillä oli täällä kysymyksenä, että onko sovittu hyvinvointikertomuksen tekemisestä? Ja sitten siellä on myöskin aika isoja eroja tuossa graffassa ja maakuntatoimijan aktiivinen rooli näkyy. Ja sitten kysymyksenä on, että miten tämä asia sitten ratkaistaisiin tulevaisuudessa. Niin aika tämmöiset otetaan tiiviisti tästä. Antti voi aloittaa. Ja sitten me. Joo, ensinnäkin täytyy muistaa, että tämä on niin kuin tietyn hetken läpileikkaus, että tähän kehitys edelleen menee eteenpäin. Varmasti näitä niin kuin kuntien niin kuin sopimuksia tästä hyvinvointikertomuksen tekemisestä jatkosta tippuu niin sanotusti koko ajan, että se kehitys menee kunnissakin eteenpäin. Uskoisin, että nämä maakunnat, jotka tuossa nyt on palkit vähän alempana, niin jos me katsottaisiin sitä puolen vuoden päästä, niin tilanne saataisiin olla jo toinen. Risto. Joo, meillä on tämmöinen maakunnallinen kuntahyte, johon tuohon aikaisemmin viittasinkin, ja siinä on tällaista myöskin tukea sitten kunnille tässä tehtävissä ja avustusta. Taru ja sitten Merja.
Joo, tässä ilmeisesti on kysymys nimenomaan siitä, että onko alueellisesti varauduttu tähän, koska kunnistahan on, suurin osahan on tehneet kyllä jo hyvinvointikertomuksen, että siinä mielessä tämä, ymmärrän tämän kuvan näin. Tämä kertoo hyvin mun mielestä siitä, että miten alueellisesti on yhteistyö lähtenyt liikkeelle kuntien ja tulevien maakuntien välillä. Eli siellä tarvitaan ne alueelliset toimijat, jotka lähtee vetämään sitä yhteistyötä, että yhdessä voidaan sopia siitä, että miten toimitaan. Mutta niin kuin tässä Anttikin totesi, että tilanne elää koko ajan ja varmasti koko ajan tässä ollaan menossa parempaan suuntaan. Ja näyttää siltä, että aluekierroksen puoleltakin, niin että siellä on nyt hyvät valmiudet ja hyvin ollaan näitä rakenteita ja toimintakäytäntöjä nyt viemässä eteenpäin ja sopimassa niistä. Yhtenä haluaisin mainita nämä niin sanotut yhteistyöpoolit, joka on tämmöinen uuden tyyppinen rakenne, uuden tyyppinen toimintaympäristö, jota tuolla maakunnissa on nyt lähdetty viemään eteenpäin. Itse asiassa maakuntien omasta ideonista ja aloitteesta, että ei mikään lakisääteinen, vaan haluttu luoda tällainen, mikä vahvistaa tällaista alueellista yhteistyötä ja monitoimijaisuuden pohjalta tasa-arvoisena toimijana, niin kuin Antti tuossa mainitsi. Tuo on siis jälleen Pohjois-Karjalassa hyvä tilanne, että ilollahan katsoo tuota tulosta. Siis hyvinvointikertomus on lakisääteinen juttu, että siinä mielessä on hyvä muistaa, että sehän on tehtävä, jos noudattaa kunnassa sitä lainsäädäntöä. Mutta tärkeämpi asia, onko se tehty, siis toki lähtökohta on se, että ensin tehdään, mutta mulla on huoli siitä, että mitä johtopäätöksiä siitä sitten tehdään. Että taas se, että ei se riitä, että se on tehty, siitä pitää tehdä johtopäätökset ja niiden johtopäätösten perusteella sitten uudet tavoitteet niiden asioiden eteenpäin viemiseksi, että minusta olisi erittäin mielenkiintoista, jos joku taho innostuisi nyt tutkimaan sisältöjä ja tavallaan sitä, että mitä on sitten jatkotoimenpiteitä tehty niiden tulosten perusteella, koska se olisi se tärkeä tieto terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen näkökulmasta. Meillä on tässä semmoinen 7 minuuttia aikaa tuohon 20 yli, ja pitäisi 2 teemaa käsitellä, eli meidän pitäisi ratkaista järjestöyhteistyö ja ikäihmisten yksinäisyysongelma. Otetaan ihan napakasti, jos me saadaan se järjestöyhteistyögraffa tonne. Näette taas, että siellä on isoja eroja jossakin järjestöjosarilla tästä varmasti sanottavaa, niin joissakin, niin kuin näette, niin on hyödynnetty ja sitten jossakin se ei ole niin hyödynnetty voimavara. Niin minkälaisia ajatuksia, miten tätä voisi paremmin, ja Sari aloittaa sitten, Taru ja Rinna? Joo, tuossa ehkä 1,5 vuotta sitten niin järjestöt rupesi olemaan aika huolissaan siitä, että mitä tämä maakunta- ja sote-uudistus tarkoittaa järjestöjen toiminnan kannalta ihan siksi, että tuntuu, että niissä pöydissä, jossa näitä niin kuin uudistuksen rakenteita ja eteenpäin viemistä mietittiin, niin ei juurikaan silloin puhuttu järjestöjen asemasta. Ja kuitenkin järjestöillä on paljon sen tyyppistä kumppanuutta kuntien kanssa, joka tuottaa terveyttä ja hyvinvointia ja niin kuin todella tärkeitä asioita yhteiskunnassa. Ja nähtiin ihan mahdolliseksi, että käy sillä tavoin, että ilman, että kukaan varsinaisesti tarkoittaa mitään pahaa, niin ne kumppanuudet ikään kuin rikkoutuu siellä kunnissa, koska sote-toiminta siirtyy maakuntiin ja kunnissa koetaan, että moni semmoinen toiminta, joka tällä alueella järjestöjen kanssa on niin kuin järjestetty, niin onkin ikään kuin maakuntien vastuita. Ja sitten kuitenkin taas siellä niin kuin maakuntavalmistelupöydissä niin ei juurikaan ajateltu sitä, että siellä tehtäisiin yhteistyötä järjestöjen kanssa, ja pikemminkin kuultiin sen kaltaisia puheenvuoroja kuin, että maakunnat eivät sitten tule tekemään mitään kumppanuutta, että ne vain ostavat ja ne tekee tämmöistä palveluyhteistyötä. Tässä onneksi on päästy jo pidemmälle, mutta tämäkin kuva kertoo, että maakunnat on tässäkin keskustelussa hyvin eri vaiheissa. Ja itse pidän todella tärkeänä, että jotta sitä, niin kuin, sitä tosiaan vahingossa sitä vahinkoa ei aiheuteta sekä sille toiminnalle, mitä järjestöt tuottaa, että järjestöille itselleen, niin kunnissa ja maakunnissa pitäisi tunnistaa ne olemassa olevat kumppanuudet, pitäisi tunnistaa ne yhdyspinnat, pitäisi huolehtia siitä, että kumppanuudet, jotka ei säily kunnissa, niin sitten tulee siirretyiksi sinne maakuntiin. Ja myös pidän hurjan tärkeänä, että maakuntiin muotoutuu niitä yhteistoimintarakenteita ja että maakuntien strategioissa myös määritellään se yhteistyö kansalaisjärjestöjen kanssa, koska tosiaankin, niin kun, vaikka tämä on nyt palvelurakenneuudistus ja suuri osa näistä järjestöjen toiminnoista ei ole palveluita, ei ole myytäviä palveluita, vaan on järjestölähtöistä toimintaa, ennaltaehkäisevää hyvinvointia ja terveyttä edistävää toimintaa, niin ne on niin likeisesti yhteyksissä kuitenkin niihin palveluihin, että nämä ketjut on todella tärkeä havaita. Ja sitten lyhyitä puheenvuoroja, niin ehditään vielä saada.
No mun ei tarvitse toistaa sitä, koska mä olen ihan samaa mieltä edellisen puheen kanssa näistä näkökulmista, mikä on järjestöjen toiminnan merkityksestä. Se, että meillähän on nyt tähän valmistella tai käsiteltäväksi menevään lakipakettiin, sote- ja järjestämislakiin on tulossa velvoitteet sekä kunnille että maakunnille tähän järjestöyhteistyöhön. Eli se on siellä järjestöjen ansiosta itse asiassa myös maakuntien osalta kirjattuna nyt sinne lakiin. Tämä asia on sellainen, että tässä niin kuin näkyy, niin maakuntien välillä on suuria eroja. Ja tämä aluekierros, mikä meillä on ollut nyt syksyn aikana, tuonut hyvin esille sen, että niitä mahdollisuuksia ei ole hyödynnetty, mutta toisaalta hyvää keskustelua on käyty ja sitä pitää nyt käydä todella, että miten löydetään ne yhteistyökumppanit sinne toimintaan, koska järjestöt on todella sellainen voimavara, josta meillä on hyviä malleja siitä, että miten järjestöt on yhteistyökumppanina ja nimenomaan muutakin kuin palvelutuotannossa. Mutta sitä keskustelua pitää jatkaa. Sitä pitää, kun me puhutaan yhdyspintapalveluista ja muusta, niin järjestöjen rooli kaikessa näissä on tosi tärkeä. Rinna. No niin, joo. Siis kuntien näkökulmasta kolmannen sektorin toimijat, nämähän on oikeasti todella tärkeässä roolissa ja rakentaa sitä yhteisöä yhdessä kunnan ja yritystoiminnan kanssa, että tätä tavallaan niin kuin kunnan roolia suhteessa tänne kolmanteen sektoriin pitää totta kai vahvistaa koko ajan. Ja miten se sitten tapahtuu niin siitä varmaan monissa kunnissa on hyvin erilaisia käytäntöjä. Myös nämä toimintakulttuurit näiden järjestöjen osalta on hyvin erilaisia kunnittain. Edellisessä kunnassa oli niin, että järjestö oli hyvin aktiivisesti myös yhteistyössä kunnan kanssa, ja nykyisessä kunnassa ne järjestöt toimii jo itsellään aika hyvin. He ei ole niin paljon niin kuin ikään kuin kunnasta riippuvaisia, että siinä pitää niin kuin koko ajan myös kunnan aktiivisesti olla niihin kolmannen sektorin toimijoihin päin yhteydessä, että se alkaisi toimia se yhteistyö ja tulisi kopattua nämä kaikki rajapinnat kiinni. Mutta ehkä semmoinen kunnan rooli myös niin kuin innostajana sinne järjestöpuolelle päin, että saadaan kaikki toimijat mukaan. Ja tietenkin kuntiakin pitää vähän innostaa. Antti ja Risto sitten sieltä. Joo, mä Pohjois-Karjalan lukua vähän kommentoisin. Niin ehkä tässäkin on kysymys tämmöistä pitkäjänteistä työstä. Taitaa olla vähän toistakymmentä vuotta sitten laadittiin sellainen hyvinvointialan järjestöstrategia. Ja sen jälkeen sitten perustettiin semmoinen järjestöasian neuvottelukunta, maakunnallinen. Ja se järjestöt oli hyvin tiivisti mukana tätä Siun sotea rakentamassa, ja nyt ollaan tätä maakuntauudistuksessa tämmöinen erillinen osallisuustyö, jossa järjestöt on yhtä lailla tiivisti mukana. Ja nyt sitten myöskin näitä kuntajärjestöasian neuvottelukuntia ollaan sitten perustamassa. Osa kunnista on jo ne perustelut. Sillä tavalla se nähdään tosi tärkeäksi työksi ja mukana olemaksi tässä myöskin uudistuksen näkökulmasta. Joo, tässä näkyy taas noin kolme edelläkävijää ja muutenkin, ainakin miten mä tulkitten tätä, niin tässä heijastui myös tavallaan se maakunnan ja kunnan välisen rooli ja on epäselvyys ja epävarmuus siitä, mikä se järjestöjen rooli on niin kuin tulevaisuudessa. Että jos nimenomaan se maakunnan näkökulmasta, että mitkä järjestöt on niitä, joiden rooteli on niin kuin maakunnan toimialaa jatkossa ja miten se heijastuu. Tähän olisi ollut mielenkiintoista nähdä myös se, miten se niin kuin maakuntapuolen kysymyksen asettelussa, kun tässä puhutaan kunnasta, että onko maakunnassa keskusteltu kunnan ja maakunnan välisestä järjestöyhteistyön toteutuksesta tai jotenkin näin, että olisi saanut sitä näkökulmaa mukaan. Merja saa viimeisen sanan. Joo, ja hyvin lyhkäisesti. Tässähän on työjakokysymys, joka on niin kuin mietittävä tarkkaan, että mitä järjestöt tekee, mitä julkinen puoli tekee ja niin edelleen. Itse työskentelyn eniten siellä potilasjärjestöjen kanssa ja esimerkiksi muistiyhdistyksethän tekevät tällä hetkellä valtavan paljon hyvää työtä, mutta sitten siellä julkisella puolella ei osata hyödyntää muistiyhdistysten osaamista ja tietotaitoa. Että siellä on niin paljon käyttämätöntä osaamista ja se on minusta sääli ja nyt olisi korkea aika ruveta keskustelemaan, mitä järjestöt voisivat tehdä julkisen puolen tukena. Pyörän puheeni, Sari saa järjestön edustajana niin viimeisen sanan. Lämmin kiitos. Tuossa kun nousi esille se, että mitä maakunnat, niin semmoisen mainospuheenvuoron käytän, että nyt kaikissa maakunnissa on käynnistymässä STEAn, tai jo käynnistynyt STEAn rahoittama järjestö 2.0-hanke, jossa syntyy järjestöverkosto, joka pyrkii sitten luonnollisesti myös tiiviiseen vuoropuheluun maakunnan valmistelun kanssa. Että se tavallaan mielestäni myös tukee maakuntien valmistelua, että järjestöt on ikään kuin yhdessä siellä tekemässä sitä omaa työtään ja varustautumaan maakuntauudistukseen. Kiitoksia. Meidän, joo. Sieltä tulee. Sieltä. Kiitos. Kiitos oikeastaan tähän, mistä Sari nyt viimeisimmäksi mainitsikin. Eli olen Henna Hovi ja järjestömuutosagentti Kymänlaakson alueelta ja sitten tässä on Etelä-Karjalan
järjestömuutosagentti Marjukka Ervelius mukana. Teki aikaisemmin mieli jo kommentoida näihin Kymenlaakson lukuihin, et en tiedä, että miten ne ihan nollaa tuolla aikaisemmin näytti, että olen myös Kouvolan kaupunginvaltuutettu ja maakuntavaltuuston jäsen. Eli kyllä meillä Kymenlaaksossa on montakin asiaa jo käynnistetty ja prosessissa, niin kuin Kirsi-Marjakin tuolla aikaisemmin jo mainitsi. Ja järjestöjen osalta nyt kun käynnistetään sote-kuntayhtymä ensi vuoden alusta, niin järjestöt pääsee hyvin nyt järjestöagentin mukana ololla tähän kokonaisuuden valmisteluun. Et jaksan vahvasti uskoa siihen, että järjestöillä on hyvä sija erityisesti nyt näiden maakunnallisten hankkeiden vuoksi. Kiitoksia. Me ei tosiaan sitä viimeistä slaidia nyt ehditä käsitellä. Siinä kuitenkin tulos oli se, että ikääntyvät naiset kokevat huomattavasti enemmän yksinäisyyttä kuin ikämiehet. Ja tämä ehkä sitten pohdintaan itse kullekin, että mistä se johtuu, mitä sillä voitaisiin tehdä. Se on sitten seuraavan keskustelun paikka ehkä. Kiitoksia meidän erinomaisille panelisteille ja kiitos teille kommenteista ja kysymyksistä. Kiitoksia. Teidän päivä jatkuu sitten ohjelmalla. Kiitos panelisteille. Meillä on tässä pieni tällainen ohjelmassa tapahtuva muutos, mutta älkää surko. Se on huomioitu aikataulussa, eli pyrimme pysymään aikataulussa aivan täysin. Eli tässä seuraa nyt meillä tällainen pieni taukojumppavisa. Eli pyydän teitä, hyvä yleisö, nousemaan ylös. Lohdutan teitä myös sillä, että pysymme aikataulussa. Olen entinen pikajuoksija, jotenka tämä homma hoidetaan pikajuoksijan vauhdilla. Hivenen keskivertoa nopeammin teemme asioita. Eli nouse ylös. Valitse mielestäsi vastausvaihdoista sopivampi ja vastaa siis näin. Vastaa näin, jos se vaihtoehto kuvaa mielestäsi sitä oikeaa vastausta, tai näin, jos se on mielestäsi oikea vastausvaihtoehto. Kävele vastausten välissä paikallaan. Harjoituskysymys. THL:n hytepäivä täyttää tänään 1 vuotta, 5 vuotta. Hienosti. Hytepäivä täyttää 5 vuotta. Hienosti menee. Ja valmiina. Olen nopea. Kuinka monta peruskoulua Suomessa on? Noin 2400, noin 4000. Hienoa. Peruskouluja on 2400. Kuinka monta alle 5000 asukkaan kuntaa Suomessa on? 118, 87. Hienoa. 118. Hyvin menee. Missä määrin mielestäsi faktatietoa käytetään suunnittelun ja päätöksenteon pohjana? Liian vähän? Riittävästi? Vuonna 2015 esitimme tismalleen saman kysymyksen. Silloin vastasitte 81%, aivan liian vähän. Taloudellista tietoa käytetään argumenttina hyvinvointia ja terveyttä edistävien toimien vaikuttavuudesta. Kyllä vai ei? Ja tähän ei ole oikeaa tai väärää vastausta. Vuonna 2015 olitte sitä mieltä, että teistä 84% oli sitä mieltä, että kyllä, näin tehdään. Onko vauhti liian kova vai jatketaanko? Vastaa seuraavaksi näin. Jos vastaus mielestäsi parhaiten kuvaa tätä vaihtoehtoa, levitä siis kätesi. Tai jos olet sitä mieltä, että itsesi halaaminen tuntuu tällä hetkellä mukavammalta, valitse siis se vaihtoehto. Hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toimien vaikutuksista ei ole tietoa. Oletko väitteeni kanssa samaa mieltä vai eri mieltä? Paljon itsensä halaavia tänään. Vuonna 2015 esitimme myös saman kysymyksen, ja silloin teistä myös oli eri mieltä 62%, samaa mieltä oli 13. Kuntastrategia ohjaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Oletko samaa mieltä vai oletko kenties eri mieltä? Vuonna 2015 oli samaa mieltä 13%. Nyt täällä oli lentäviä helikoptereita ja lentokoneita huomattavasti enemmän.
Niukka talous ohjaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Oletko nyt samaa mieltä vai eri mieltä? Lentokone vai itsensä halaus? Kumman valitset? Vuonna 2015 teistä kolmasosa oli samaa mieltä. Ja tiedättekö mitä? 5 minuutissa koko setti. Kiitos ja kumarrus teille kaikille. Tämä on siis breikki-ohjelma avoimesti netistä saatavilla teille kaikille.